Hei, tule mukaan! Nyt on aika tehdä ryhtiliike. Käsittelemme kevään aikana juttusarjaa ryhdistä. Ryhtiin vaikuttaa moni eri asia. Monella rintalihas kiristää, jolloin olkapää kääntyy eteen. Yläselän lihakset ovat liian heikot ja antavat myöden. Moni työ on nykyään etupainotteista, on se sitten istumatyötä tai erilaista fyysistä työtä, jota tehdään eteenpäin. Aloitamme juttusarjamme liikkuvuustesteillä, jossa pääset konkreettisesti näkemään, mikä on ryhtisi ja olkanivelisi tilanne tällä hetkellä. Välineeksi tarvitset vain puukepin, harjan varren, mopin varren, jokaiselta löytyy tällainen kotoa. Pidä kyynärnivel suorana, liike pitäisi tulla vain olkanivelestä, älä nosta hartiaa. Pyöräytä keppi ympäri selän puolelle ja tuo samalla lailla takaisin. Voit vaikka katsoa peilistä, että kyynärnivel ei liiku. Tuot eteen ja vie taakse. Onnistuiko? Jos liike tuntui vaikealta, eikä sinulla vielä ole olkapääongelmia, ne ovat aivan nurkan takana. Lähde siis seuraamaan sarjaamme ryhdistä ja vältä olkapääongelmat ja ryhtiongelmat.